Joo, maajoukkueen GM:nä siis kyllä se kokonaisvaltainen sillä lailla, että se, mitä se maajoukkue touhuu, että tavallaan ehkä yllätyksenä vähän semmoista tiesit, mihin tulee, että se suunnittelu, koko kauden suunnittelu ja kaikkien yksityiskohtien hiominen omissa turnauksissa ja sitten varsinkin sitä kevättä kohden ja kisoja kohden ja tavallaan niin siinä on aika paljon semmoisia ja haluaa ottaa huomioon asioita, mitä ehkä omat peliurat on jäänyt mieleen. Ja, mutta sitten tietenkin sit tärkein juttu siinä on kuitenkin se joukkueen kanssa toimiminen ja sitten kokoaminen ja totta kai niin päävalmentajan ja muiden valmentajien kanssa niin eri turnauksiin ja joukkueet kasataan ja sitten tietenkin kevättä kohti niin kun, sit sulla on niin kun enemmän pelaajia, kun sitten tulee vielä puheeseen niin Pohjois-Amerikan pelaajat ja sitten niin tavallaan se on semmoinen kuitenkin se pääjuttu, että sitten kun keväällä lähdetään kisoihin, meillä olisi se meidän näköisen joukkue ja pelaajavalinnat on semmoisia, mitä me nähdään, että se on oikeita. Lauri Marjamäen aikakaudella Leijonat joutui aikamoisen suurennuslasin alle suomalaisessa mediassa ja miksei fanienkin keskuudessa. Miltä tämä jonkinlainen kritiikkivyöry GM:stä tuntui ja vaikuttiko se millään tavalla sinne johtoryhmän valmennuksen sisäpiiriin? Kyllähän niin kuin aina on ollut niin kuin puhetta ja kritiikkiä, se on hyvä ja sillä lailla, mutta kuitenkin työkö työ, että tietenkin urheilujoukkueessa se on enemmän kuin ehkä normaali työssä tavallaan, mutta sinun täytyy tietää sieltä sisältä, mitä sä teet. Et kyllähän se on se juttu ja me tiedetään, mitä me tehdään ja mihin me uskotaan ja mitä ehkä valintoja tehdään missä vaan niin kuin, ja sitten mennä sillä, että tavallaan nykypäivä on vielä se, kaikki tietää, mihin tämä on mennyt tämä niin kuin media, miten helppo se on tuonne, kenen vaan oikeastaan niin kuin sanoo ihan mitä vaan, ja siitä voi lähteä sitten semmoisia ihan turhiakin, että tavallaan, miten missään nimessä, että kritiikki on aina hyvä, ei sitä ollut ikuisuudet, ja välillä niitä tulee. Oma pelaajauras loppui 2010 Dallasissa, ja viimeiset kaudet oli vähän vaikeita loukkaantumisten suhteen, lähes 100 peliä jäi siinä kolmeen kauteen ohi suun. Miltä se luopuminen tuntui? No kyllähän se uran niin lopettaminen ja luopuminen, ja sä oot tehnyt sitä niin kuin, tavallaan niin kuin, se on ollut sun ammatti, mutta sitä ennen sä oot niin kuin pikkupojasta asti pelannut ja tavallaan se juttu on kuitenkin se pelaaminen ja se on niin kuin intohimoa ja vaikka siitä oli onnekas, että siitä tuli niin kuin ammatti, niin edelleen se pysyi ja sit tosiaan se viikat kaudet teki sen, että kun tuli niitä vammoja ja se tavallaan se hauskuus siitä alkoi hiipua, kun sä melkein alat jo enemmän niin kuin kuntouttaa ja päästä siihen pelikuntoon kun niitä pelejä. Et kyllähän se ei ole helppo niin kuin kenellekään, ketä on koskaan ollut loukkaantuneena ja varsinkin pidempiä pätkiä. Ja joukkue siinä on yhdessä ja tekee niitä juttuja ja pelaa ja käy reissussa ja sä niin kuin oot yksin tavallaan yksilönä teet niitä juttuja ja yrität päästä taas pelikuntoon. Niin Et sen takia, kun oma ura loppui, niin kyllä mä mietin sen kauden jälkeen seuraavaa niin kuin joulukuuhun ennen kuin sitten tein lopullisen päätöksen, että mä haluaisin olla kuitenkin sitten varma, vaikka mä tiesin, että se on tässä, mutta kuitenkin oli semmoinen, että olisiko tässä vielä semmoinen, että kroppa kestää ja se tulisi semmoinen tavallaan vielä esiin, että tässä pystyy niin kuin menemään. Ei se sitten tullut, mutta eihän siinä pari vuotta meni vielä sen jälkeenkin. Kyllähän sitä aina välillä miettii ja en tiedä, tuleeko sitä edelleen joskus heitettyä, mutta kun katsoo tuota peliä muuten, mihin se on mennyt ja kestäisikö kroppa, niin ei ihan oikea päätös ollut silloin tekisin. Voitit urasi huippuvuosina 3 selkätrofia, parhaan puolustava hyökkäjän palkintoa. Mitkä ominaisuudet ratkaisivat, mitkä tekivät sinusta loistavan puolustavan laitahyökkäjän? Kyllähän sitä ehkä silloin ei pystynyt analysoimaan, mutta ehkä tässä on, niin kuin, että kyllähän se sijoittuminen kentällä oli se juttu, että oli oikeassa paikkaa tavallaan kiekkoja ja oma maali suhteessa, että olet hyökkäysalueella tai keskialueella. Niin, ja tavallaan kyllähän se tunnollisuus tulee sieltä, että haluaa niin kuin tavallaan suojella omaa maaliin ja tavallaan, että sinne ei ainakaan niin kuin tehdä maaleja. Et
Itse olen kyllä tuonut sen esiin ja edelleen niin kuin mun jalkapallotausta kyllä tukee sitä aika paljon, kun suurimman osan niin kuin junnusta, kun pelasin niin kuin pakkina tai topparina tai liberona, niin tavallaan siinä se sijoittaminen tulee vielä enemmän esiin, niin tavallaan sieltä se on tullut.